No niin, se olisi mun mielestä tässä taas terve. Tosiaan viime videossa, jos et ole kattonut, käykää kattoa, löytyy tuolta. Eli saunan sytytysvideoja mä puhun siinä parasta ja näin mä pois. No mähän ajattelen, että mä alan muutenkin kasvattaa tästä näin partaa näin. Mutta tässä niin kuin, että mä kasvataan sen jotenkin menemään tyyliin tästä ja jonkinnäköinen poskiparta. Mutta tämän videon aihe ei ole se. Vaan sinne mä pyysin kommentteja. Ja niitähän löytyy googlaamalla, mä en ole vieläkään kyllä edes googlannut, mutta koetaan taktiikkaa, miten saada tuota saunan lasiluukkua puhdistettua niin kuin parhaiten ja näin päin pois. Niin ei muuta kuin aletaan hommiin. Sinne on tullut ainakin 4 hyvää kommenttia tästä puhdistusaiheesta ja koetaan yhtä niistä, mikä kuulostaa parhaimmalta. Ei tarvitse mitään puhdistusaineistoa. Kaikki löytyy kotitaloudesta. Tarvitset siis talouspaperia. Sanomalehti ei ole niinkään pakollinen, mutta hyödyllinen, niin ei niin sotke. Sekä tietysti likaisen luukun. Ja tuhkaa. Mutta niin käännetään tätä tähän näin ja tehdään siihen tarkennukseen ja näin, ja tuhkahan löytyy sieltä jo valmiiksi. Niin, ja tarvitset myös vettä, mutta sitä oletettavasti löytyy kyllä. Elikkä kastellaan talouspaperi. Otetaan sieltä vähän tuhkaa varovasti tähän. Ja laitetaan ensiksi muuten sinne alle sanomalehteä. Näin. Elikkä se ei niin sotkisi se, koska märkä tuhka on paha sotkemaan. Sitä voi ottaa näin, koska sitähän tuolla saunanpesässä löytyy. Ja sitä vähän näin vaan. Mä ajattelin sen tehdä, mä en tiedä. Neuvottiin vähän ripottelemaan siihen. Siinä on nyt sitä tuhkaa. Ja sanomalehti on tuossa alla, niin se ei niin sotke sitten lattiaa. Ei muuta kuin aletaan jynssäämään sen. Eli tämän tarkoitus on irroittaa pinttynyttä likaa tämän tuhkan, niin kuin, mihin se tuhka toimii hyvin, ja se näyttää, että se toimii jo aivan hyvin. Tuosta pyöriä liikettä, niin kuin muutenkin ikkunan puhdistukseen, niin se on aivan hyvä. Se alkaa olemaan jo aivan hyvä. No, uuttahan siitä ei saa tällä taktiikalla, mutta aivan hyvä. Sitten voisi tehdä vähän samaa tällekin puolelle. Tää lisää sanomaa, talouspaperia, ja kastellaan se vaan. Se on nyt siis kasteltuna tätä talouspaperia. Ja ihan vaan, siis tää on ihan vaan vedellä kasteltu. Otetaan sieltä vähän noita pois, mitä siihen nyt tuli. Tämä nyt toimii ihan hyvin. Toki aina paremminkin voisi, mutta voisi sanoa, että siitähän näkee jo läpi. Se vertaa, kuinka huonosti siitä näki kuitenkin. Näin. Nythän siitä saa varmaan, kun mä en kameraakaan liikuttanut, niin saa vähän niinku ennen ja jälkeen kuvat otettua. Ja näin vähän se on tumma mun häyspaikka tuo valo, mutta olkoon nyt näin. Tämä video oli tällainen lyhempi, tuolta se kuitenkin tykkäsitte ja niin. Uutta siitä ei saa tosiaan tekemälläkään, mutta ihan mukavasti paremman siitä saa tosi halvalla. Mutta sitten nyt vaan sitten sanomalehtiä tuolta alta pois ja miksei vaikka pesähän seuraavalla kertaa, kun saunaa laittaa päälle. Ja meitsi toivottaa hyvää viikonloppua teille. Meitsi kiittää ja kuittaa. Se olisi moikka, moi, moi, morjes. Piu, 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 piu.